itse tehty On. kaaret? 529 heppaa, 1900 kilometrin reissuja. Ja sitten meillä olisi täällä nyt toinen Volvo. Kukas meillä on tällä kertaa paikalla? Tomi Lipponen, kuhtuvat TikTokissa entiseksi LH-jumalaksi. Se oli se tärkeä asia. Joo. Hyvä. Hei, mikäs Volvo tää on? Tää on Volvo 940 vuodelta 1995. P230 FK moottorilla alun perin. Ja miten pitkään tää on sulla ollut? Tää on nyt ollut mulla noin 3 vuotta. Joo, minkälaisen tarkoituksen tää on tehty? Tämähän on tarkoituksena oli ostaa tämä vaan talviautoksi silloin ja sittenhän siinä koko ajan nälkä kasvoi syydessä, että eka tuli pientä turpoa laitettu vakion tilalle ja sen jälkeen vaan koko ajan on vaihdettu isompaa hinta ja sen jälkeen moottoriin vahvistettu, että aluksi vettiin vakiomoottorilla ja vakiomoottoriohjauksella. Joo. No nyt on tullut viime talvena ilmeisesti vähän isompia muutoksia sitten. Joo, silloin tuli nyt tehtyyn turvakaaret ja sitten Timiltä eli isoveljeltä ostettu vakiomoottori, mikä sillä oli paikallaan silloin. Elikkä tosta autosta hyppäs moottori tähän autoon nyt. Joo. Katsotaan mitä sieltä konehuoneesta nyt sitten löytyy. Herranjestas. Tää ei kyllä yhtään näytä nyt siltä, että olisi tullut tehtävä tosiaan tämmösen näyttä. Joo, ei. Tää nyt on selkeästi aivan erilainen, mitä tuolla toisessa konehuoneessa oli. Tämähän on nyt niinku 4-sylinterinen laite. Kyllä, Volvo oma vinokone. Ja paljon tässä on kuutiotilavuus? 2300. Joo. Ja sit sinne on laitettu hyvin pieni turbo, ei niinkään pieni kyllä. Mikäs ahdin tää itse asiassa on? Pulsaarin G35 900. Joo. Ja sitten minkälaisella ahtopaineella tätä nyt tällä hetkellä voidaan ajaa sitten? No rata-ajossa on ollut 1.9 baaria ja kadulla on sitten 0.6 baarilla. Joo. Paljon tuolla 1.9 baariin niin tulee voimaa? Penkissä paras veto oli 529 heppaa ja 580 newtonia. On se kyllä ihan jonkinlainen, kun tää on jotenkin niin huvittavaa, että se on tämmöisessä kombossa taas, että miten tää nyt on ollut sulla tän kesän niin tämmöisenä ajossa? Tämän kesän ollut, ei ole oikeastaan tekniikkamurheitakaan ollut ja tosi paljon on ollut käytännössä käyttöautona nyt, että Ruotsiin ajettiin tällä semmonen 1900 kilometrin reissu ja niin, radallakin vielä käytiin ajamassa. Tää tarra ei tosiaan ole ihan hatusta tempastu juttu, että tällä on ajettu Ruotsiin ja sitten vielä ajettu radallakin siellä. Että kyllä ja takas kotiin. Niin se tosiaan, ettei trailerilla tultu kotiin. Joo. Miltä se tuntui siellä radalla? No kyllähän se, vääntöhän se halluisi vähän enemmän siellä rata-ajossa, mutta kyllähän se ihan mukavasti käyttäytyy siellä ja kun on suora, missä saa ajaa niin kovaa kuin vähe kulkee ja pystyy, niin kyllähän se ihan mukava on siellä kepittää sitä kunnolla. Niin, saa niin kerrankin luvakas työntää menemään. Joo. Mites tässä, täällä on näköjään aiemmin puolat sytkäpuolella ja sitten mites polttoainepuoli täällä oli? Tankin sisällä on 525 Hellcat ja sitten on 2200 maakaasusuuttimet. Joo. Ja sitten on tuo Speedingin polttoaineen säädin ja siinäpä se on aika kokonaisuudessa. Joo, se löytyy täältä sitten. Onks toi imusarja, niin mikä valmistuu? Se on KL Racingin semmonen paketti, minkä saa ostettu ja sen voi ostaa kyllä hitsattunakin, mutta se on kyllä semmoista kiinalaisten hitsaaman näköistäkin, että se on sieltä ostettu osina ja sitten itse hitsailtu nippuun. Että. Joo. Oot se itse hitsannut näitä osia? Kyllä. Ahtoputket on itse hitsattu ja imusarja on hitsattu kanssa ja vähän vahvisteltu, kun se on reppeily Timin käytössä ennen. Joo. Niin minä muistelen, että sinulla on jonkinlaista hitsauskokemusta aikaisemminkin. Että kyllä. Viime vuoden kaattepiilissäkin taisit käydä hitsaamassa vähän Timi-autoa osia. Joo, silloin piti käydä. Mites, onko tässä ollut, tässä näyttäisi oleva turbosmartin hukkaportti, onko ollut ongelmitta toiminnassa? Ei mitään ongelmaa nyt, kun on ollut tuo Aiton 50 millinen, että Timihän silloin Pulsaarin hukkaportin kanssa taisteli hyvään toviin, mutta joo. Mä sitten suoraan ostin parempaa. Niin ajattelit, että sinua ei ole aikaa enää taistella. Miten tässä voimasiirto? Mulla on peränä 1031 ja siellä on sitten Torssenin 588 lukko ja sitten on ihan vakio kartaani lyhennettynä ja sitten on Pemarin 370 ZF vaihelaatikkonen. Joo,
se on riittänyt tämän kokoonpanon kanssa niin kuin hyvin. On, se tuntuu, että on ollut melkein vahvi osa tätä autoa, se vaihelaatikko ja perä, että niiden kanssa ei enää ollut ongelmia. Joo. No kurkataan vähän sisälle, miltä tää näyttää sieltä. Tää on huomattavasti karumpi laite kuin toi toinen laite. Eikös tätäkin ajeta maksa kuin... Streetillä. Joo, striitti, kyllä. Täältäkin löytyy Sparkon penkkiä ja nämä on komiat kyllä nämä turvakaaret. Onko itse tehty kaaret? Hommasit siellä jonkun valmis kitiin vai? Valmis sarja oli, missä oli vaan taivutettu putket ja sitten itse lyhennetty mittoihin ja kolottu ja hitsailtu. Joo. Miten pitkään sulla meni tehdessä tämmöstä? Mitäköhän siinä olisi mennyt viikonloppuhommina pelkästään, että oikeastaan lauantai tuli tehty, niin semmonen pari kuukautta. Joo, paljonhan tässä on kyllä häkkiä, mitä laittaa nippuun ja istuttaa tonne sisälle sitten. Että... Ja alkuperäinen sisustakin, kun oli vielä paikallaan, niin ne kaikki purkaa poikkeen ja niin kyllä joo. Rakentamaan sitä huolella. Totta, on siinä kyllä tekemistä, joo. Joo, täytyy kyllä hattua nostaa, että jaksaa näitä kaaria tehdä itse, koska tää ei tosiaankaan oikeesti joka pojalta taivuttamaan hommaa. Että... Tai sitten näitä saa mettää ainakin 30 metriä roskakoriinkin. Joo. Sitten täällä on käsijarru selkeästi. Tuleeko tällekin oma satula muuten? Kyllä. Samanlainen satula kuin mikä on vakiosatullakin takana. Että... Joo, sille on niinku oma tuolla, niin se riittää hyvin ja kyllä. Pysähtyy sille. Nähdäänkö me tuosta takaovesta vielä kaarisysteemiä? Tää varmasti tuo semmoista vähän turvallisuuden tuntuu, kun lähtee tuolla Ruotsissakin työntää radalle. Niin... Kyllä se vähän, että ei ihan niin paljon tarvi siellä pelätä. Kaikuuko täällä ajaessa miten paljon? Ai mitä? Kaikuuko täällä ajaessa miten paljon? Ei, ihan yllätyin silloin kun sain ajoonta ekan kerran, että vielä pystyy ihan puhumaan kaverin kanssa kun ajaa. Että olihan se vähän peleko, että miten kova ääninen se on sitten, mutta tännekin 300 kilometriä ajettiin, niin ei mitään ongelmaa, että ei tarvitse peltoreita olla päässä. Joo. Hei, otetaan toi kontti vielä auki, nähdään toi kokonaisuus paremmin, saadaan vähän valoa sinne. Joo, täältähän tää näkyy hyvin kyllä. Täällä on tilaa kuljettaa radalle mennessä kaikki renkaat ja työkalut ja kyllä. Systeemit. Oot se maalannut tän sisältä kanssa? Joo, lattiasta kattoa on maalattu Normaduurilla. Että... Joo, sitä me katsoin, että tää ei näytä alkuperäiseltä ollenkaan. Että... Ei, se oli vähän, silloin kun sisustan purki ja bitumit repi sieltä poikkeen, niin se sitten näytti vähän hölmölle, kun siihen jäi semmoset läiskät bitumikohista, niin sitten mä ajattelin, että maalattahan sitten sisältäkin se kokonaan. Että... Joo, no on tää on tosi cleanin näköinen tälleensä, että on kyllä siisti systeemi. Hei, mites toi pakoputki? Minkä se kokoista? on roosteri 3,5 tuuman downpipelle asti ja downpipe on sitten 4 tuuman. Joo. Niin ja sitten se suppautuu jossain siinä auton alle mennessä. Joo. Laatikon kohdalla. Kyllä. No mites tän kanssa jatkosuunnitelmia, onko mitä? No mulla olisi Fordin parra jemmassa, että kunhan vaan aika sallii, niin laittais sen sitten tuonne pellin alle, niin sitten pääsis vähän parempiin teholukemiinkin vielä. Että... Onko se silleen, että ton moottorin nykyinen teho on niinku, että siitä ei saa järkevästi hirveästi enempää? No ei oikein, jos sillä haluaa vielä ajaa, että kyllä se rupeaa tuo 600 pintaa olemaan semmonen kipuraja, jos sillä haluaa vaikka parikin kesää ajaa ilman remonttia. Niin kyllä, joo, että sullakin olisi vissiin tavoite kesällä ajaa sitten eikä tehdä remonttia koko ajan. Kyllä, on se vähän tympiä ja kesällä remonttia tehdä kun on kuuma. Niin, että talvella kun tekee tarpeeksi, niin voisi kesällä ajaa. Kyllä. Joo, mites jos sitä parraa tähän istutetaan, niin voimasiirto kestääkö samaa? Ja... No laatikkohan siinä pitää vaihtaa, sitten on 5.3 ZF ja sitten varmaan vaihtaa taka-akselikin johonkin 9-tuumaiseen Fordi. Että sen kanssa saattaa sitten ongelmia tulla, mutta... Ongelmia odotellessa. Kyllä. Testaamallahan ne kaikki selviää. Joo. Miten ne kestää. Hei, kiitoksia. Tää on oikein hieno kokonaisuus, niin tästäkin otetaan vähän ajopätkää, miten se jaksaa rengasta pyörittää. Joo. Kiitokset. Kiitos.